Satkuosia. Moro taas, ja tosiaan aloitetaan tää video vähän eri lailla, että ei tehdä noita peltihommia tällä kertaa ainakaan niin paljon. Viimeksi tosiaan maalasin tän. Tästä tuli ihan hyvä, muutama pikku valuma siellä, mutta se on ihan ok. Tosiaan aloitetaan purkamalla nää kaikki. Nää nyt ei tule koko iskarit käyttöön, eikä jousetkaan, mutta nämä yläpäät todennäköisesti tulee taka- ja etuiskareista, niin ne pitäisi saada keltapassivoitua kaikki. Ja sitten tuolla on ne kaikki pultit ja muut, mitä mä oon nyt tossa valmistellut silleen, että ne sais kans keltapassivointia ja sit uusittuu sieltä niitä, mitä nyt tarvii uusia. Sitten nämä vetarit. Nämä kumit oli ihan hyvässä kunnossa, mutta sit jossain, no tuolla näkyy pikkasen, että toi on vähän hapero tää kumi. Uusitaan varmaan noin kaikki kumit tosta noin, ja sit nää menee kans keltapassivointiin nää kaikki oikeastaan. Otetaan purkamaan nää iskarit eka. Hyvä. Missä se menee? Tehdään kyllä. Näköjään kamera oli sammunut kun avasin tää, mutta ei se ihan hirveesti onneksi räjähtynyt. Tän kokoinen jousi tuolla puristettuna, että semmonen. Ladataan seuraavaksi tää toinen etuiskari. Sitten avataan tää. Okei, kyllä se vähän räjähti. Sitten vielä tää aikapommi tästä auki. Irti. Etuiskarit on purettu, niin sit seuraavaksi puretaan takaiskarit. Sehän menee aika smoothisti. Sitten puretaan seuraavaksi nämä vetarit. Oh yeah. Mä nyt katson, jos mä löytäisin tämmöiset uudet vetarin päät näihin akseleihin, niin ei tarvitse sit koko akselia vaihtaa. Ja mä saan tän sitten sinkittyä ja sit mulla on uudet päädyt siihen. Nyt on kummatkin vetarit purettu ja sit seuraavaksi mä jo vähän aloittelinkin. Elikkä jarrutehostin. Tää oli tossa noin. Tää on purettu jo joskus vuosi sitten silleen osittain, mutta sitten vielä tää pitäisi saada tosta pois. Tää varsi. Et saadaan toi levy tosta noin sitten uudelleen sinkattua. Ja tosiaan tästähän on jo otettu ne itse se kehikko pois. Ja no aika paljon tästä on purettu jo, mutta puretaan nyt tää tästä näin, tää tanko vähän niinku pois. Todennäköisesti noita jarruja ei tulla säilyttää tuossa autossa, et voi olla, että tätäkään ei tulla säilyttää. Et katsotaan sitten myöhäisvaiheessa, että tuleeko tätä jarrutehostintakaan enää takas, vai keksitään jotain muuta siihen tilalle. Mutta aloitan kuitenkin entisöimään sitäkin.
Sitten lähtee tämmöset pikku väkäset tosta pois. Meillä pitäisi lähteä tää, onko siellä joku lukiterengas? Ei oo. Sitten lähtee tää. Mä olisin halunnut tämänkin sinkittää, mutta se on näköjään prässätty tuolta yhteen. Saan kiva sinkitettyä tän ja sitten tietty nämä isommat osat. Noniin, nyt on sitten purettu noita osia tältä kertaa ihan tarpeeksi, niin eiköhän sitten aloita tekemään taas pelttöitä tohon kontin pohjaan. Elikkä meillä on tossa noin, tohon tehdään yksi paikka, tietenkin tohon yksi paikka, tohon ja vielä tonne. Sitten tossa ja tässä meillä oli tällaiset, mä en tiedä onko tää niinku, tää on vissiin nostopaikka tai joku tämmönen, ehkä jos sen ihan väärässä oo, mutta ne on ollut tossa noin paikallaan ja nää on nyt aika ruosteiset, että tehdään myös nää uudestaan. En vielä tiedä miten, mutta kokeillaan. Ai niin joo, sittenhän meillä tulee vielä nää tankin kiinnityspaikat, niin vaihdetaan ne tällaisiksi mutterimallisiksi, mitä nää nyt on, mutterilaipalla jutuiksi, niin sit saadaan sinne ihan kunnon pultit eikä mitään tommosia ruuveja, mitä siellä oli aiemmin. Ja tosiaan tuokin on alla ruostetta, niin sen takia ne vaihdetaan. Aloitetaan näistä ja kokeillaan nyt tämmöstä 60 Cubitronia. Onks tää hyvä? Siis onhan tää ihan uskomattoman hyvä. Tää on vielä tämmönen ihan niinku suht käyttökelpoisen näköinen. Sen jälkeen kun hio kaikki nää niinku auki. Käytännössä kokonaan hiottu pois niinku kumpikin reuna, niin tää on vielä pystyt vetämään toiset tämmöset. Olis tässä nyt 14 näitä. Nää on kyllä hyviä. 3M Cubitron 2, tämmöset liilat. Nää on hyvät. Tai semmonen, että nää oli näitä P60, eli ei ollut niitä P36, mitä mulla oli aiemmin. Et niistä lähti kivet aika nopea ja ei ollut maksettu mainos, mutta voin ottaa kyllä noita vastaan. Joo, kyllä siellä pikkasen tätä ruostetta alla. Et ihan hyvä, että nää irrotettiin. Siinä meillä on rivi nyt noita muttereita, niin laitetaan niihin myös tätä Well True Primeria. Niin. Sitten sama näihin, laitan näihinkin Noniin, sit voidaankin alkaa pistehitsailemaan noita muttereita tänne kiinni. Mut ennen kuin ruvetaan niitä tekemään, niin otan monsteritauko. Noniin, nyt voidaan jatkaa. Mä vähän jo kokeilin tohon noin yhden tämmösen pistehitsata. Aika hyvin se ei siihen istu. Sitten laitetaan tämmöllä lukkopihdellä tohon paikalle. Yhdet lukkopihdit on vielä. Nyt menee vähän väärinpäin. Eihän mä näistä voi tehdä. Sitten vielä vedetään nuo loput. Nyt saadaan tosiaan nämä tankin kiinnitysruuvit vaihdettua pultteihin, niin en mä tiedä onko ne paremmat vai huonommat, mutta ne ruuvit ainakin, mitkä tässä oli kiinni, ne oli niin huonossa kunnossa, että joudutaan uusiin ne, niin mä hommaan nyt niiden tilalle sitten noi pultit. Ja kun nämä piti avata tuolta noin, niin samalla sitten tulee kierteelliset tänne tilalle. Ja hypätäänkin taas vähän hommasta toiseen. Ei tähän vielä näitä paikkoja tänne pohjaa, vaan meillä oli vielä tämmönen ohjausnivel purkamatta, tai siitä oikeastaan toi lukko ja nuo puslat ja sitten ikkunan nostin kummallakin puolelle. Nämäkin tosiaan keltapassivoidaan, niin puran ne, että saadaan puhallettua ja valmisteltua ne sitä varten. Noin, nyt meillä on tää purettuna. Sitten laitetaan nämä sinkattavat osat sinkkilaatikkoon ja puslat sitten takas muovipussiin. Sitten avataankin nämä ikkunan nostimet.
Eli tässä meillä on ikkunannostimet kummallekin puolelle. Nämä nyt näyttää enemmän ruosteisilta kuin nämä oikeasti on. Et näissä on siinä oven väliin kun laitettu jotain massaa, niin sit nämä on mennyt siihen massaan kanssa. Nämä on oikeastaan aika hyvässä kunnossa. Ihan pientä tommoista pintaruostet näissä on. Ja otetaan näistä nämä jouset pois ja sitten nämä valmiita puhallusta varten. Ei näistä oikeastaan mitään muuta purettavaa sit olekaan. Nyt näkin on valmiit. Siellä on sitruunahapospultteja, buttereita ja prikkoja ja kaikenlaisia osia, niin saataisiin niistä toi sinkkipinnote pois, mikä niissä varmaan on vielä jäljellä ennen puhallusta. Nämä oli tosiaan kaikki sitruunahapossa. Nyt nämä kaikki pienemmät pultit, niin laitetaan tonne tumbleriin ja kaikki isommat puhalletaan. Olisi parempi oikeasti, jos tuolla olisi semmosia tähän tarkoitettuja hiontapaloja, mutta mulla ei niitä oo, niin laitetaan vaan hiekkaa. Ja nyt nopeutettuna hirveä puhallusurakka tähän väliin. Sitten ollaankin taas takas korihommissa. Nyt tehdään noi paikat tonne noin. Leikkaan tuohon eka reiät ja sitten katsotaan minkälaiset paikat sinne tarvitaan. Siitä ne olisi nyt leikattu 4 palaa ja tehdään näistä uudet. Mallinnetaan teipillä ja sitten leikataan tosta isosta pellistä. Siinä on 4 teipin palaa, 4 palaa valmiina ja sit mä mallailin tonne koripaikalle. Nämä on nyt kaikki hitsattu umpeen ja omasta mielestä ainakin onnistui ihan hyvin tällä kertaa. Et suli aika hyvin myös toiselle puolelle toi läpi, et ei tarvii muutamasta kohdasta toiselta puolelle lisätä vähän hitsiä, mutta muuten aika hyvä. Sitten vaan ruvetaan hioa hitsit tasaiseksi. Voisin samalla vähän kokeilla näitä nauhoja, mitä mulla on tässä. Mun mielestä tää oli Milwaukeein nauha. Sitten oli Cupitroni 3M, tämmönen punainen. Sitten on Cupitroni 2, tämmönen liila. Tää oli 60 ja sitten on vielä tämmönen 36 nauha. Ainakin tää 36 nauha, kun tätä hitsiä hioo, niin kuuluu tosi nopeasti. Et katsotaan miten tää punainen ja liila toimii keskenään ja sitten tää oletettavasti milkkarin nauha. Niinku ton saa just hiottua loppuun, mutta tää on kyllä niinku ihan finaalis. Tuossa olisi vielä vaikka kuinka paljon hiottavaa, mutta tää punainen 3M, niin tuo on vähän niinku palo tosta keskeltä. Ei kyllä enää hio yhtään mitään. Tuo on vähän niinku, miten paloksu tosta keskeltä vai mitä, mutta se kiiltää tosi paljon ja ei enää hio sille niinku juuri mitään. Sitten kokeillaan tätä liilaa 3M 60. Tää on nyt hiottu kokonaisuudessaan ja tässä vielä vaikuttaisi olevan elo. Et kyllä tää vaan niinku on huomattavasti parempi kuin noi
mitä mä oon aiemmin testannut. Ihan kokonaan hiottu ja viimeistelty. Ja vielä pystyisi tekemään. Mä voisin itse asiassa kokeilla tuohon, kuinka kauan se vielä kestää tää nauha. Nyt se näyttäisi oleva ihan loppu. Ei kyllä enää hio yhtään mitään. Et tosta pystyy vetämään tällä liilalla kokonaan tän ja sitten tästä näin vielä 3/4. Eikö on tossa vielä enemmän vedetty, että tohon jää tommonen 5 senttiä hiomatta. Ja sitten tietenkin joutuu vielä viimeistelemään toisella hihnalla tai rolokilla, mutta tosi hyvin toimii tää liila ainakin näihin. Kyllä se vaan niin on, että tää 3M Cupitron 2 liila P60 on ainakin mun mielestä kaikista paras tämmönen hiomanauha, mitä on kokeillut. Tietty on kokeiltu kaikki noi Puuilo ja Motonetin nauhat, mutta niille ei oikeastaan tee yhtään mitään verrattuna noihin, mitä tossa nyt testattiin. Meillä on paikat valmiina ja sitten seuraavaksi voidaan alkaa tekemään tänne ja sitten tuonne toiselle puolelle. Se on tämmöiset nostopaikkajutut tuossa noin hitsattuna. Ja seuraavaksi aletaan tekemään näitä. Ja sitten meillä vielä tulee tänne alas tämmönen vetosilmukka. Kun ruostetaan alla, niin joudutaan tälle tekemään jotain. Käännetään silmukan tästä uudestaan ja sitten mä teen tän peltilevyn tähän sit uuden. Se vaatii vähän vasaraa näköjään toi alapelti. Tuossa on näköjään tommonen pikku. Nyt se on aika hyvä. Mä teen tuolle pakoputken pidikkeelle tämmösen, toiselle puolelle tämmösen vahvikkeen ja sitten siihen pari tämmöistä hitsipulttia kiinni ja sitten siinä on pohjamaali valmiina. Eli toiselta puolelta se tulee niinku noin. Ja tän tosiaan tarkoitus mennä tänne toiselle puolelle tätä peltiä tosta reistä läpi. Sitten tänne toiselle puolelle meillä tulee tää pakoputken kannatin noista pulteista kiinni. Tässä meillä on nyt hitsattu toi vahvistuslaatta tälle sisäpuolelle kiinni ja täältä se näyttää sitten täältä alapuolelta. Eli meillä on nyt näitä uusia pakoputken kannattimia tässä, tässä ja tässä. Ja nämä kannattimethan on tosiaan uuden mallin Bemarista, ykkössarjalaisesta, en muista korimallia, mutta hiekka puhallettiin noin, käytettiin fosforihapossa ja sitten vielä uudestaan puhallus. Ja nyt siinä on primeri pohjalla tai oikeastaan vaan tuossa alapuolella. Mutta ennen kuin laitetaan nää, niin tossa meillä on joku ylimääräinen reikä. Niin mä poraan siihen vähän isomman reiän ja naputtelen sen suoraksi, niin sit siitä tulee vähän niinku ton näköinen, koska tolle meillä ei ole enää mitään käyttöä. Nyt on nuo nostopaikat hitsattu paikalleen ja tuolta meillä vielä puuttuu toi hinaussilmukka, mutta sitä joutuu vähän rakentaa,
niin eiköhän alta sitä tekee sit seuraavaksi. Nyt on tää silmukka puhallettu. Tää säilyy, mutta noitten tilalle pitäisi tehdä uusi pelti. Nyt meidän pitäisi jotenkin taitella toi, että se menee tuolta sisäpuolelta tän ympärille. Vielä pitäisi saada vähän syvemmäksi toi. Nyt meillä on tossa tarpeeksi syvä ura tälle. Ja sit vaan tuli vähän liian leveä. Niin heitetään toi tuonne suurin piirtein paikalle ja sit puristetaan tuolta toiselle puolelle silleen, että se istuu hyvin. Sitten puristetaan vähän tosta noin. Sitten vielä hitsataan tää lenkki tohon noin kummaltakin puolelta muutamalla paikalla kiinni. Tää olisi nyt valmis. Ja tolleen se istuu sitten tähän runkoon. Nyt olisi tän kontin pohjan paikat tehty ja sitten nää vaihdettu. Tuo on vähän sotkuspuuhaa, onneksi tätä ei tarvitse tehdä kauhean usein. Ja siis miksi mä puhalsin tän, niin että mä saisin tonne me laitettiin se sinkki pohjalle, niin mä puhasin tuolta pohjalta sen kaiken sinkkipohjamaalin pois, että mä saan sinne laittua epoksin. Tänne ei nyt ihan ruisku mee, niin mä vedän pensselillä tän nyt tuolta reunoilta kaikkialta mihin pääsee vähän paremmin kuin ruiskulla. Tää on nyt putsattu ja voidaan levittää tämmöisellä hienosti modatulla pensselillä tonne alle epoksia. Tässä meillä on nyt kaikki valmisteltu maaliin varten ulko- ja sisäpuolelta, mutta eka laitetaan tänne sitten tää epoxy metal filleri näihin sisäpuolelle ja sitten vähän tänne ulkopuolellekin, missä näkyy noita hitsisaumoja. Nyt on laitettu filleri tänne kaikkialle. Sitä nyt on aika reilusti kaikissa näissä, että se ei sinänsä haittaa, koska suuri osa niistä heijataan sitten pois. Nyt sinne on laitettu se epoxy-filleri ja se saa tosiaan kuivua siellä useamman päivän ennen kuin sitä pääsee oikeasti hioon. Jatketaan näitä muita hommia tässä näin sillä aikaa. Satkuosia. Katsotaan mitä siellä on. Kynä. Käyntikortti. 2 kappaletta nossi takaiskareiden yläpäitä. Stucker. Starra tonne bensakorkin luukun alle. Mä luulin, että olisi ollut parempi laatuinen. Tehdään tämmönen uusi. Täysin samanlainen mikä toi on ollut, niin tulee hyvä. Sitten mitäs muuta meillä on? Iso kasa puslia. Sitten löytyy, nämäkin on kyllä uskomaton, että näitä löytyy vielä joltain. Siis palloniveliä nossina. Näitähän on siis 2 kappaleen. Löytyy eteen, alatukivarre, tämmönen pallonivel 2 kappaleen. Sitten vielä tämmöiset takavakajan pikkupuslat. Sitten meillä on vielä tää iso paketti. Etupuskuri, eli kromattu. Mä luulen, että tää on kyllä varmaan uudelleen kromattu, mutta tää on aika siistis kunnossa. Se mun oli aika tosi ruosteet täältä sisältä, että tarvii joka tapauksessa joko kromauttaa se oma tai homma uusi. Niin tämmönen tuli sopivasti myyntiin, niin mä ostin tän sitten.
siinä oli sitten pakettiavaukset tällä kertaa. Seuraavaksi me ottais purkujonostaan konepeilin saranat. Nää pitäis kans puhaltaa ja nyt tarvis sorvia. Mä kyllä sitä osais käyttää, mutta tarvis kaveri, joka osais käyttää sitä. Selvitään. Nää on nyt puhallettu paitsi tuolta reunasta. Nää saranat tosiaan olisi tarkoitus kromauttaa, niin mä nyt otan näistä nää kaikki tämmöiset terävät kulmat pois. Ja sitten mä teen tosta reunasta mä teen niin käytännössä pyöreän ja sitten tehdään tosta reunasta myös pyöreä. On merkattu sit vaan hiotaan niistä pyöreät. Tosiaan mä ajattelin, että kun mulla tulee konehuoneeseen niin paljon kaikkea kromia, niin osasin tyhmä jättää sitten sarana kromaamatta samalla. Niin tehdään niillekin sitten kromaus tossa samalla. Tai eihän mä niitä kromaa vaan lähetetään ne tonne kromaukseen. Elikkä nää saa mennä tonne kromilaatikkoon. Näitä kromaattavia osia, näitä on ihan pikkasen. Tässä meillä on tää auton napa. Ja tosiaan vakiojako tässä on 4x108, mutta meidän pitäisi saada tähän myös tuplajakona 4x100, niin sitten löydetään vähän helpommin vanteita tähän autoon. Mä vien nää koneistajalle, niin se saa tehdä tää uuden jaan. Noin, nyt meillä on siinä tuplajako. Seuraavaksi puretaan tästä kaikki tarpeellinen ja valmistellaan tää silleen, että tääkin saatais vietyä puhallukseen ja sitten maalattua. Elikkä puretaan tästä tasoanturi ja sitten tässä on nää kumijutut ja sitten meillä on täällä tää bensalähtö, niin tätä mä mietin, että tähän varmaan pitäisi laittaa tommonen A-lähtö. Ne on sitten vähän parempi kuin tämmönen puristeliitos, mut sekin on sitten oikein hitsari hommi eikä mun hommi. Tätä kun vähän kääntelin, niin tää kuuluu tämmönen hirveä hieka-ääni, niin siellä on varmaan ruostettakin sisällä. Niin varmaan sitten jollain hapolla sekin pitäisi ottaa sieltä pois. En kyllä tiedä vielä millä. Oho, se on näköjään vähän ruosteessa. Jos en ihan väärin muista, niin jostain uudemmasta kuplasta kävi tämmönen. Mutta pitää katsoa. Korkki ja tää kaulus. No vittu, tää kaulusko on rikki. Nyt meillä on nämä kaikki epoksikitit tässä kuivunut varmaan viikon ajan, niin nyt aletaan sitten hioa ne tasaisiksi. Se on nyt valmiiksi maalattavaksi. Sitten seuraavaksi suojataan ja sitten voidaankin maalaa epoksi. Nyt meillä olisi nämä suojattu ja valmiina sitten maalaus varten. Tosiaan vedin vähän tännekin, ettei toppe lähde ne kaikki hiomapölyt, mitä tuolla raoissa on tuolla noin, niin tää on nyt hyvin suojattu. Noniin, sit sekoitetaan taas tätä epoksia sinne. Elikkä laitetaan tätä samaa Mipan EPX:ää sinne.
se on maalattu. Ihan hyvä tuli. Ei tullut valumiin tällä kertaa. Ja on paksu kerros ja ihan hyvä. Ja sillä aikaa kun mä teen noita peltejä, niin nää tosiaan kaikki on käytetty sitruunahapossa ja sitten on sen jälkeen lasikuula puhallettu ja nää on kaikki valmiita sinkitystä varten. Näitä on aika paljon täällä valmiina. Ja en tosiaan itse ole noita puhaltanut. Tyttöystävä puhas kaikki nää. Hirveä homma. On vähän tämmöistä pomppimista näistä hommien välillä. Ainakin mulla, että mä yritän saada hirveästi kaikkea aikaiseksi. Niin otan monta hommaa niin samaan aikaan. Niin pompi hommasta toiseen, niin en tiedä onko hyvä tehdä niin, mutta mä ainakin teen niin. Katsotaan mitä tehdään sitten seuraavalla kerralla. Moro!